niin oikein tervetuloa uuteen YouTube-videoon. PT2. Nyt sitä moottoria taas. Joo. Saakeli. Joo. Nyt katsotaan. Missä se on? Siinä. Ottakaapas. Kohta. Ottakaa. Oi. Eka operaatio on, että otetaan nää pois. Ottakaa hetki. No niin, nyt on otettu tiivisteet pois. Tää koppa. Tää on aika semi-mänkä tästä. Se on vaan öljä. Joo. Joo. Se on se vittu otettu. Joo. Katsotaan, onko yhtään bensaa. Ja minnohan se täytäisi vaan puhistaa. Tää on aika likaa. Mutta ei muuta kuin laitetaan koppa takaisin. Ja joo. Nyt en jaksa saavuttaa kameraa. Niin näette miten tää laitetaan kiinni. Joo. Joo, mä laitan, että ei tuu teille tylsää katsoa tätä videoa. Joo, nyt taas tuli. Otetaan nyt tähän näin, että näette. Niin, elikkä tää tulee nimittäin pyörää. Ja mä teen videota siitä. Tähän mä hitsaan sellaisen justiin ehkä tämän pituisen puutin näin tähän. Tai tämän pituisen puutin. Hitsaan tähän näin ja otan pyörän sitä kataakseen ja hitsaan se kiinni. Ja samaa vahtia kun tää pyörii tässä, niin se kataaskin pyörii. Sitten mä laitan sen siihen